Moi. Terveisiä uudelta mun tällaiselta pyhältä paikalta. Tuli vähän tähän kattoo viimeisiä säteitä kun auringosta, kun se tonne puiden taakse sitten meni. Alkoikin muuten hienosti tänään päivä, kun olin kahvea keitellyt ja sitten kattelin vähän, että mitä on kaikkea tullut ja juttuja, niin Perälän Samulilta aivan mielettömän upea, voimaannuttava semmoinen video, niin kannattaa katsoa Sampan YouTube-kanavalta. Yhdessä mennään. Sitten hei, nythän on alkaa olemaan oikeastaan täyden kuun aika, että sunnuntaina aamulla sitten täysikuu kaksosissa. Ja ihmettelinkin vähän jossain kohtaa tuossa, että kun jotenkin muuttunut tässä sillä tavalla, että huomannut, että se sellainen tavallaan, mä kirjoitinkin kirjoittelin tuossa niin just sitä, että mistä se semmoinen kiireen tuntu niin kuin tulee. Että se voi olla niin jotenkin meidän tiedä, että voisiko se jotain yli sukupolvista sun muuta. Mutta nyt kun mä tässä vähän pohdin tätä täysikuuta, niin kaksosissa, niin Merkurius, just se sellainen siis kaksonen muuttuva ilma. Että sellaista ajattelua paljon. Että voi olla ihan hyvin niin kuin sellaisiakin juttuja, mitä tuossa sitten oli itsellä. Mutta joo, että on kyllä. Toi muuten, mä kattelin vähän, niin Jupiter tekee kolmioon sinne täydelle kuulle ja sitten auringolle sekstiili, että siinä on sitten mahdollisuuksien kolmioon. Niin kuin. Joo, ja sitten tosiaan nythän lähestyy taas toi, niin ensi viikollahan on sitten toi, siis talvipäivän seisaus ja sitten toi lähestyy sitten taas se Saturnuksen ja Uranuksen neliö viimeinen tänä vuonna sitten. Niin, sitten se taitaa olla, oliko se jouluaattona sitten vai joulupäivänä. Mutta kuitenkin tässä on niinku näitä kuvioita. Sitten on toi kuun solmut vaihtaa. Ne on siinä kaksosta ja härän siinä. Taisi nyt vähän jotenkin vaihtaa vähän paikkaakin siinä, tai miten ne nyt meni. Mutta siis, elikkä näistä muuten voi katsoa vähän lisää tuolta Johannan blogitekstistä tältä päivältä. Niin siellä oli tosi hienosti, ja itse asiassa mä lukasin ton Sepon, olisiko se ollut eilinen blogiteksti, niin vitsi, siinä on niin kauniisti, kuinka se lähti tuohon astrologian polulle. Ja myös sitten siinä Johannan tekstissä mä ymmärsin sen ainakin itsellä just sitä, kun mä pohdin sitä omaa, sitä kiireen tuntua, että mistä se niin kuin tavallaan tulee. Ja tässä ja nyt on tosiaan kaikki täydellistä, että nyt on tässä on kaikki. Joo. Ja sitten sellaisia kiitollisia fiboja on ollut tuossa, kun on saanut ilmentää tosiaan uudessa mestassa sitten kaiken näköisiä ja treenailla vaikka rumpujen soittoa, mitä ei pitkään aikaan tehnyt ja uusia kuvioita ja hienot VLM-karkkilaurut ja ompelit ja pensselit. Että siitä vaan kun alkaa
duunaamaan juttuja sit niillä värkeillä, mitä on nyt. Kun aikaisemmin ollut niin sillain, että ei oikein pystynyt pystyttämään noita soittimia nyt vähän aikaan. On hyvä. Mut siis hei, mä viittisin oikein jaaritella tässä kauhean pitkään, mutta että jänniä juttuja tässä tosiaan, niin kuin Pluto ja Venus yhtymä, onko jo päällä vai nyt näillä näppäimillä, että jänniä hommeleita, mitä tässä on, ja tosiaan täyskuu ja Uranuksen ja Saturnuksen neliö siellä tietenkin tuntuu, mutta enemmänkin justiin siellä yhteiskunnallisella tasolla ja miksei sitten myös niin kuin meidän rakennelmissa niin kuin ajatuksissa koskien niin kuin vaikka yhteiskuntarakenteita, että me sillä laillahan se on sama. Alrighty. Joo, sitten Anni, tasapainosta siitä oli siinä Johannan tekstissä muuta kanssa, niin just se, että tajusin sen, että kun tuollakin soittelen välillä, sitten on hommat kesken siellä vielä edelleen, että ei ole niin kuin, kaikkia niin kuin omia kamoja paikalla ja kaikkea sellaista, niin sitä just, että tasapainossa niitä kodihommia ja taiteellisia hommia, ja sitten vähän ulkoilua ja pihatöitä ja sun muuta, että jotenkin sitä tasapainosta se taisi siellä kirjoitella. Johanna. Jees. Mutta tämmösiä juttuja nyt alkaa jo sen verran kohta varmaan pimeneenkin. No ei nyt ehkä ihan vielä, mutta voisi tuossa mennä käpötellä tuonne kotiopäin. Ja ei muuta kuin ihanaa viikonloppua sulle ja hyvää rauhaisaa joulun odotusta ja täysikuun tunnelmia. Iloa, valoa ja rakkautta sekä siunausta sulle. Moi.